Oikein hyvää huomenta tänne Kuala Lumpuriin. Täällä on oikein seisteinen päivä. Mulla pitää vaihtaa hostellia tässä ihan muutaman tunnin päästä, niin sen takia tulin tänne kattoterassille vähän datailemaan ja pelailemaan pelejä. Eilen oli itsenäisyyspäivä. Sen takia tämäkin hostelli niin tänään on täynnä, enkä varannut tarpeeksi ajoissa, mutta ihan mukava vaihtaa vähän mielenkiintoisempaa ja semmoisen backpacker-hostelliin, jossa varmaan tapaa sitten enemmän tyyppejä myös. Ihan jees. Löytyy yösiä nyt illaksi. Tässä mä nyt nukun. Tässä näin. Oikein hyvä päivä Ritarin matkalaiset. Tänään on uusi päivä, hieno päivä. Eilen sato ja ukkosti ja oli pieni juhla tuolla hostellissa. Tän paikan nimi on Dorms KL. Ihan kiva mesta tää. Tää on paljon sosiaalisempi justiin tuolla katolla. Katolla löytyy semmonen pienimuotoinen kattoterassibaari. Alakerrasta löytyy raflaa ja paljon tyyppejä sille enemmän. Tossa ihan viihtyy. Mä oon nyt lähdössä tonne Mäkkiin syömään, koska. En mä tiedä. Koira ei karvoistaan kyllä pitkälle pääse, että saman tien kun tänne Kaakkois-Aasiaan nyt taas saavuttiin, niin ei, mulla on vähän sen verran tylsää täällä ollut, että ei oo muuta kuin Tinderiä pökkiny menemään. Ja tälle päivään on nyt kahdet deitit sovittu illaksi. Niin, että on vähän niinku vaaraa valita. Eihän se nyt hienosti ole tehty, että aika sikamainen temppu toisaalta, mutta eihän sitä ikinä tiedä. Kato, voihan se olla niin, että ne molemmat mimmit sanoo, että no eipä nyt tulekaan mitään. Niin pitää vähän tämmösiä varotoimia käyttää täällä, että siinä kaunis nainen. Oh, siellä noin. Ihan vinkkinä kaikille, niin tuo majapaikan valintaan, niin Mäkki pitää lähellä olla. Jätkä huutaa ainakin pöliä tuossa. No niin, justi. Joo. Mäkki lähellä ja hyvä veela, niin siinähän ne on. €2.2 ateria. Kyllähän tällä nälkä lähtee. Vai lähtee? Löysin sormuksen. Minun sormus. Testataanpa miten tää menee sormiin. Taikasormus. Minun sormus. Tää sormus tekee näkymättömäksi. Tää on tosi hieno sormus. Mä pidän tän koko loppuelämän mulle ja mä pallotan tän maailman. Eka juttu mitä mä menen tekemään, niin mä menen tonne tyttöjen vessaan tirkistelemään. Sit mä vedän kuonoon kaikkia, jotka mulle on ikinä kettuillu. Näkymättömän. Ei tiedä mikä niihin iski. Sormus. Alan kutsua tätä sormusta minun aarteeksi. Tämä on minun aarre. Uskomatonta, että minä sen löysin. Katuojasta hylättynä. Se on varmaan siellä ollut miljoonia vuosia. Siinä on Nikein logo. Uskomatonta. Ai terve. Kävin tuolla näkymättömyys maailmassa juuri. Joo, mulla on jotain kerrottavaakin. Siis eilen illalla kävin Tinder-treffeillä tämmöseen mimmin kanssa. Sillä ei ollut Tinderissä sillä ei ollut naamakuvaa Tinderissä, mutta sillä oli tosi timmi kroppa, niin mä laitoin sille Roses are red and the sky is blue. I like beer and want to meet you. Tosissaan mentiin vaan dateille ja mä menin tähän baariin. Siellä ottaa maailman kaunein nainen, siis herran jumala, siis ei mitään järkeä miten
jumalatar tämä oli siis. Niin sitten Mimmi, niin se oli Saudeista, se oli Saudi-Arabiasta. Kyllähän se näkyy aika monessa kohtaa. Keskustellaan ihan normaalisti ja se on niinku puolilasillista juon, niin se on siinä vaiheessa sitten. Täällä on tullut testattua tätä tupakkaa ja alkoholia. Ja se, niin kuin, se oli just, se oli sen kolmas kerta sen elämässä, kun se oli juomassa alkoholia tyyliin. Tosi hitaasti se yhden lasillisen joi, mutta se oli kuitenkin, oli hienoa nähdä, miten niin kuin vastuullinen se oli. Se, sille, että se yhtä lasia se niin kuin tyyli joku puolitoista tuntia joi. Ja siinä aiheessa minä nyt joi jo kolme. Meille synkkäsi tosi hyvin. Se oli hauska silleen, tosi erikoista kulttuurista. Missä naisen asema on todella yksi varmaan maailman huonoimmista, mutta se oli kuitenkin tuota tämä tyttö, niin en tiedä, oliko se vanhemmat sitten takaamassa tämän tytön matkoja ja silleen, että antavat mennä tuolle. Se asui tuolta keskustassa semmoisessa jumalattomassa pilvenpiirteessä, maksui 1,200 € kuukaudessa vuokraa. Tosi jännittävä oli siinä alkoi huomata justiin sen, niin kuin, miten tosi holhoava oli siis silleen justiin. Ja koko ajan silleen niin kuin yhdessä vaiheessa, kun puhui musiikista jotain, niin se toi niin kuin oman kännykän ja tämä speakeri, että hei, voit laittaa lempimusiikkia tuosta. Ja sitten mä, että hei, kun laita sinä jotain sinun lempimusiikkia, niin se on silleen, että minun musiikkia kuunnella. Okei. Okay. Ja oli pleikkarikin siellä huoneessa, niin mä kysin, että mitä vittua, jätkällä pleikkari täällä. Oho. Niin sitten se on silleen, että tahotko pelata, että ei, kun pelaa ihmeessä, että mä voin katsoa vierestä, että mä kyllä katon vierestä. Kaikkea se oli silleen niin tosi niin kuin alentuvasti jotenkin koko ajan niin silleen koitti palvella ja silleen niin kuin justiin. Hello. Olen ollut töissä 4 vuotta jossain Louis Vuitton liikkeessä ja todella tyylikäs nainen siis kaikin puolin. Jos olisi pienintäkään mahdollisuutta, että sitä pystyisi vaimon tehdä, niin saman tien tekisi. Mutta siinä on vaan semmoinen homma, että tietää, että kun on Saudi isukki, niin siihen on hyvä mennä sitten tuota valkoisena miehenä viereen sille, että no minä pitänyt nyt tyttärenkään tuli ottamaan täältä, joo. Ei ole helppoa. Press the button. Go.